Meillä on täällä Jan Kulokorpi, Ilves edustusjoukkueen toppari, puolustaja, Kulo. Maailman maineeseen noussut Ilveksen pelaaja. Miltä tuntui nähdä itsensä videolta, joka keräsi tähän päivään mennessä jo 173 000 katsojaa? No, aika yllättävää, että oli noinkin paljon sitten, että enpä odottanut, että tommonen pikku rankkaripotku nyt noin paljon niin toisi katsojia, mutta jos se vielä nousee yli Gangnam Stylein tulosten, niin sitten se voi olla jo aika hyvä. Mitä mielessäsi liikkui, kun lähdit potkaisemaan tuota kuuluisaa pilkkua? No, me oltiin sovittu sen edellisviikolla jo Nikkilän kanssa, että jos päästään ampuun pilkkukisaa tuossa futiskaapissa, niin Nikkilä vetää chipillä keskellä ja mä vedän seuraavaksi takajalalla. Ja no, siinähän tuli jännitettyä toinen puoliaikasta, kun peli oli tasoissa, että ei vitsi, että joutuuko sitä vetämään sitä pilkkua. Ja sitten kun Nikkilä meni veekana vetää ja chippasi sen keskellä, niin ei siinä muutakaan vaihtoehto ollut kuin joko tehdä takajalalla maali ja muutama selkään taputus tai sitten totaalinen spede olla sen jälkeen, kun vetää ohitte tai kaatuu siihen. Eipä muut. Vastaanotto oli huikea internetissä. Millainen vastaanotto oli joukkueen sisällä? Joo, kyllähän ne monet sitä siinä kehuskeli. Ja aika paljonhan sitä sai vaan kuulla. Että kyllähän siinä taisi muutama joku pellesanankin sanoa. Oli se positiivista, ei siinä mitään. Kai se sitten viihdytty sen verran olla täällä lauantai-aamuna vai mikä päivä sen olikaan, niin olla täällä Pirkkahallilla, niin kai se toi vähän viihdettä siihen aamuhöntsyyn. Joko neuvottelut Poolin kanssa ovat käynnissä tästä pilkun tuoman maineen kautta? Ei ikinä lähdetä kyllä Poolin kanssa neuvottelemaan. Yritetään nyt neuvotella aikata Ilveksen kanssa tässä näin, että pääsee täällä pelaamaan. Katsotaan sitten eteenpäin. Hyvä ja action!